Liikuntavammaiset pariskunnat, joista molemmat osapuolet käyttävät pyörätuolia. Heille on vaikea löytää esteetöntä asuntoa. Jos sellainen asunto löytyy, sinun on erittäin vaikea normaali asuntokantaan järjestää palveluita. Usein vaihtoehdoksi jää asumispalveluyksikkö, joissa taas asunnot ovat liian pieniä näille pariskunnille. Olen kuullut, että tällaisille pariskunnille on tarjottu asumispalveluyksiköistä vierekkäisiä asuntoja. Kuinka moni pariskunnista suostuisi asumaan vierekkäisissä asunnoissa naimisiin mentyään?